No niin, tässä on tämän viikon ruokaostokset. Katsotaanpa, ne ei sopinut kaikki tähän pöydälle, että tässä on nyt osa. Siinä on kebabli, takkokastiketta, sweet chili kastiketta, hampurilaisleipiä, Coca-Cola ja sitten tortillachipsejä, cheese jalapeno makunen, saltiner keksejä, sokeria, chipsejä, kananmunaa, kermaviiliä, kakkuja, tämmöisiä tavallisia nachoja, keksejä, tiskiainetta. Mä en tiedä, onko mulla tuota tiskiainetta ollut, mutta mä tämän kokeilen tällä kertaa sitä. Hunajaa, voita, kaksi pakkaa oli tarjouksessa. Kurkku näkyy tuolla alla vissiin. Joo. Leipää. Tuon oli vaihtanut. Mä olin tilannut fatserin, mutta se on ihan sama. Hyvän näköistä tuokin on. Tuommoisia perunaa. Waffeli. Banaania. Välipala. Patukka tai myslipatukka. Nyponsoppa. Oliko se ruusumarja? Nypon. En mä tiedä. Mutta nyponsoppa ja mehusoppaa. Kaksi purkkia. Hyvä riisipuron kanssa. Ja no suklaat, ne oli tarjouksessa. Ne oli 10 kappale. Tuommoinen iso 200 gramman suklaa. Niin tuossa on nyt pitkäksi aikaa meille suklaata. No keksitkin on vaihtanut, mutta mitä mä olin ostanut? Mä muistan mitä keksiä mä olin ostanut, vaan on vaihtanut. Vaan se on ihan sama. Nakkileipää. Tuommoista leipässä on kuivattua hedelmää. Makaronia. Jauhelihaa. Kanaaböriäre. Mitä kiertää täältä. Tortillaleipää. Tämmöisiä valmisruokia. Pakasteeseen. Kauramaitua mun kahviin. Salsa. Mä ruvetaan tekemään takkoja tässä kohta. Lasagna. Riisipuuroa on täällä. Roskapusseja. Että tässä on osa näistä ruokatuotteista. Me kerätään nyt nämä pois ja lastataan sitten seuraava annos tähän. No niin, tässä on ne loput. Ei niitä paljon ollut, mutta pikkusen. Tuossakin oli yksi riisipuuro. Mä ostin kaksi riisipuuroa. Omenaa, perunaa, kaksi punaista sipulia ja joku tuommoinen karkkipussi. Jogurttia, mangojuomaa, maitoa, kermaa, vielä yksi maito, ja sitten mustikkajuoma, ja nakkia, ja hampurilaisleipää, ja crème fraîchea. Eli siinä oli nyt kaikki meidän tämän viikon ruokaostokset. Mä laitan sen summan tuohon, mä en muista sitä tässä nyt, ja kun on vaihtanut pari vihettä kanssa, niin mä kirjoitan sen summan tähän ruutulle. Eli kiitos oikein paljon, kun katsoit, ja nähdään taas tällaisella kerralla. Hei hei!